Ja oikein hyvää joulukuun 3. päivää, arvon katsojat. Ollaan takaisin Flash-pelien parissa, ja tällä kertaa pelin on Four Second Frenchy, joka on VarioWare-klooni, joten täällä on kommodi, on et 20 mikrogeimia 7 elämällä, sitten on 50 mikrogeimia 10 elämällä ja 50 game yhdellä elämällä. Mutta me pelataan tämä, että yritetään päästä kaikki kentät läpi 10 elämällä, joten koitetaan. Eli tää on vähän niinku VarioWare-klooni, että on 4 sekuntia, joka vetää yksi kenttä läpi ja space ja nuolennetta. Mutta käytetään diffuse, eli käy vihreä, punainen, eikö siis sininen, punainen, vihreä, joo hyvä. Brilliant. Sitten on kau, okei, siihen ihan tuollainen polttomerkintä. Great. Sitten, noin, hyvä. So far, so good. Avoid the walls, okei. Varotaan, vaikka se koittaa sitä imeä sinne seinään, mutta varotaan silti filtopaluun. Sää, ilmapallo! Ei mennyt reikää se. En osunut reikään, avoid the line. Hyvä. Bum. Ei johan mun nyt sitä, ei. Miksi ei saa ampua sitä sinne perhana? Avoid the line. Juokse! Vihreä pieni mies. Hyvä. Tuo teleportteri on... menee kovaa. Sinne hyvä. Far out! Noniin. Obey. Don't press. Okei, okay, ja sitten press. No, hyvä. Hyvä. Cross to safety. Hyvä hyppy. Brilliant. To the light. Noniin, mennään valoon. Olen tullut uskoon. Mentiin Jumalan luo. Avoid, okei, miten ei täällä pysty varomaan noit kaikki, no pystyy, hyvä, pikeet. Alright, okei, mistä hyppää, tosta hyppää, no ehtii sinne vielä, just ehtis. Dodge, no niin, varota sitten, hyvä, brilliant, hyvä, strike, no niin, sitten tossa noin, niin siitä, yes, hyvä, saa viistus, tuli tikku sytytettyä, teko foto, hyvä, hieno, refleksit, hyvä. Blow them all. I will blow you. Jimmy täytti 4 vuotta, onneksi olkoon hänelle ja ammutaan siitä tommonen kiakko laattaa. Spread the love, okay, okay. Toi viedään naisen luoksi, ehti hyvää. Rockin. Tätäkin mä oon tosiaan pienenä pelannut, että mä muistan osan näistä minipeleistä, mutta tää on nyt eka kerta pitkään, kun mä oon pelannut 14. 8, 2, 4, ei! Hyvä! Just sen. Fall down. Siitä noin, hyvä. 2 elämää on venetetty vasta. Niin sitten tasoitetaan, silitetään paita. Osaanko mä silittää? Osaasin silittää park. No niin, siitä kaasu. Eikö tosta kaasu? Ei! No, okei, mä en osaa ajaa auto. Meikin space. Hyvä! Jei! Bounce across. No niin, bojoin. Yeah, brilliant. Niin, click space. Koska? Nyt! Hyvä! Great! Hyvä! Move the grass! Vaikea peli! Toi tosi vaikea peli, pitää painaa yhtä nappulaa vaan. Sitten target! No niin, missä target? Siinä on target! Hit me! I hit you! Minä olen iloinen! Take position, mitä on oikeeseen välikkö! Hyvä! Destroyer! No niin, imetään tollaista! Viimeinen meteoriitti sinne vielä! Far out! Fry everything! Puff! Yeah, brilliant. Dodge. No niin, mitä sitä on? Tämmönen muuten yllättävän hyvin. To the sky. Joo, mene ylös. Hyvä pallo, yes. Mä olen ylpeä semmoista pallo. Steel, sitten pressure, no niin. Ei perhana. Lame. 5 plus 2 on 7. Hyvä. Kyllä mä matikka osaan, mulla on pitkä matikka. Make him cool. Niin. Se laitetaan pulveria ympäri kehoa, niin hyvä. Enter the code, mä en tasamo ihan huono. 3, 6, 7, 3. Ei! En ehtinyt. Slash the zombie. Oot kyllä niin elävän näköinen zombi, viimeinen siitä vielä. Yes, far out. Noniin. Lower. Yes, hyvä. Podacious. Jump the... Mistä hyppää tosta space? Hyppää, okei. Okay. Ei koskaan tiedä, että hyppääkö se tosta noin ylöspäin nappulasta vai spaceista. Catch 4, okei. Okay. 1. Ei, no 2, perha. Noni. Good. Toi on erilainen, noin hyvä. Wicked. Dodge. Noni. Yes.
hyvä pallo. Mä oon sitä ylpeä. Avoit se mies. Mit? No. Ei toi nyt osunut muuhun. Tyhmä mies. Kaksi elkkuu enää jäljellä. Kaksi elkkuu. Mä pystyn tähän vielä. Safe two. No, ota sitä kiinni nyt. Ei sitten. No niin. Nyt viimeinen. Drink the booze. No niin. Noin hyvä. Lisää. Fetch water. No niin, siitä vettä haetaan. Noin hyvä. Potensius. No niin. Bossi. Nyt toi bossi. Huh. No niin. Viimeinen yksi elkkuva jäljellä. No niin, voitetaan tää bossi. Dunki dunki. Just ahead. 3-1 on 2. Huh. Voi voi. Park, no niin. No niin, auto. Yes. Yes, mä sain ajokortin. Yeah. Siitä on reso. No niin, nyt saadaan se kiinni se. Yes, hyvä. Nyt menee hyvin. Me vedetään tää. Spread the love. No niin, mies sinne naisen luoksi. Yes. Love. No niin, puolet hoidettu. Dodge. No niin, hyvä. Hyvä, huh. Tää on erittäin todennäköinen täytänyt peli. Kau, no niin, siihen niin tarkka veto siihen. Jee! No niin, kaksi enää. Take position. No ei, se oli millistä kiinni. No, mun olisi pitänyt päästä toi läpi. Mutta tulkaa pelaamaan tätä peliä kanssa. Tää on kanssa yksi todella koukuttava ja hyvä peli tänne. Linkki löytyy taas videon kuvauksesta. Mutta tämä oli kolmas luukku joulukalenterista, ja ensi huomenna samaan aikaan sama paikka YouTube on neljäs luukku teille tarjolla.